Huomenta vaan kaikille. En tiedä, kenelle naama tai nimi on tuttu. Nimi voi olla tuttu monestakin yhteydestä, mutta väärästä yhteydestä. Eli olen siis Timo T-Seppälä. En tiedä antidopingista yhtään mitään, tuon taivaallista, paitsi omat henkilökohtaiset näkemykseni. Putikissa oli töissä myös hetki sitten vielä Timo A-Seppälä. Hän on sitten jäänyt eläkkeelle. Ja on tämä kuuluisa antidoping-Seppälä. Olen kuitenkin siitä huolimatta aivan aito ihminen, vaikka toimittajat usein kysyvätkin, että olettekohan te se oikea Timo Seppälä. Siinä missä Niina puhuu asiaa, niin en väitä, että puhuisin asiattomuuksia, mutta ehkä vähän laajemmalla skoopilla Niinalla oli hyvin detaljitasolle menevä asia. Mä en ole ollenkaan varma, että onko tämä mun puheenvuoro sellainen, että se hyödyntää teitä, mutta toivottavasti hyödyntää. Yritän kertoa kuitenkin semmoisia vähän laajempia linjoja, mitä tähän soteen liittyy ja erityisesti nyt sitä niin kuin talouden näkökulmaa tarjoten. Ideanahan sote-uudistuksessa oli rakentaa tässä sote-uudistuksessa, että siitä saataisiin sosiaalisesti ja taloudellisesti kestävämpi. Sosiaalisesti kestävämpi siinä mielessä, että se palvelisi paremmin tämän hetken tilannetta. Eli meillähän ollaan varsin dynaamisessa yhteiskunnassa ja aika paljon on muuttunut 70-luvulta, milloin esimerkiksi sairaalaverkkoa rakennettiin, aika monet meidän toimintamuodoistakin on siltä ajalta vielä. Eli ne 70-luvun hilset pitäisi pyyhkiä hartioilta ja siirtyä tähän päivään ja muodostaa sekä rahoituksen pohja sitä vastaavaksi, että sitten kaiken toimintamuodon. Taloudellisuutta tietysti haetaan aina. Me tiedetään, että meidän kokonaisuus tässä on noin 30 miljardia tällä hetkellä. Siitä 20 miljardia on julkista rahaa ja 10 miljardia laitetaan vielä til omasta taskusta siihen päälle. Se on aika iso potti ja sen takia se synnyttää niin suuria intohimoja. Pilkkireijän kummallakin puolella on kaiken näköistä veijaria. Siellä on isoa kalasta ja pientä kalasta ja erinäköistä viehettä ja sitten siellä on erikokoisia kaloja siellä pilkkireijässä ongittavana ja kaikki on niistä nyt sitten kiinnostuneita. Jos mietitään tuota nousuvauhtia, se on 2,4% reaalikasvu tällä hetkellä per vuosi. Ja nyt sitten se, mitä hallitus on tässä linjannut taannoin 5.4.2016 on se, että meidän pitäisi pystyä soten menoista karsimaan 3 miljardia. Ja se on aika iso potti. Äskeisestä kuvasta, kun katsotaan, niin sieltä voitaisiin ottaa vaikka vanhushoiva pois, niin sillä saataisiin kätevästi se 3 miljardia säästettyä tuosta noin. Asia ei kuitenkaan ole ihan niin simppeli. Tämä tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi pystyä sitä kulmakerrointa tiputtamaan sieltä 2,4% 0,9% reaalikasvussa. Eli 1,5% per vuosi pitäisi kuluja saada seipattua alaspäin. Ja juhlapuheissa on tästä huolimatta kerrottu koko ajan, että tästä tulee niin hieno tästä uudesta järjestelmästä, että sillä pystytään tarjoamaan ihan kaikki ne palvelut, mitä tällä hetkellä kokonaisuudessaan tarjota. Se on aika vaikea yhtälö ratkaistavaksi semminkin, että pelkkä demografinen muutos nykyisellään, nykyisessä palvelurepertuaarissa aiheuttaa noin 1,5% vuosikasvu. Eli vaikka ei mitään muuta tulisi kuin demografinen muutos, niin silti sielläkin olisi kurottavaa sieltä 1,5% kasvusta siihen sallittuun 0,9% kasvuun aika paljon. Nyt kun me puhutaan näistä lapeista ja hyteistä ja sitten meillä on kaiken näköisiä muita nelikirjaimisia lyhenteitä tässä liikenteessä, niin ollaan varmaan liikuttavan yksimielisiä siitä, että jollain ennaltaehkäisevillä toimilla pystytään hillitsemään sitä kasvua. Varmaan pystytään, pitäisi vaan tietää se, että mitä ne ennaltaehkäisevät toimet on, joihin kannattaa satsata, koska niiden toimienkin tekeminen maksaa jotain, jotta niillä saadaan se haluttu outcome. Oleellista nyt tässä kuviossa on se, että kun näissä juhlapuheissa on tosiaan luvattu, että palvelurepertuaari pysyisi ihan samana, eli kukaan ei uskalla koskea niin sanottua palvelulupaukseen, kukaan ei uskalla avata palvelulupausta, kukaan ei uskalla eksplikoida, eli pistää sitä ihan oikeasti auki, että mitä niillä rahoilla on tarkoitus tarjota. Syy on tietysti yksinkertainen. STM ei halua sitä tehdä, koska heidän tehtävänsä on lobata tälle alueelle rahaa, se on ihan ymmärrettävää. Lääkärit ei halua sitä asiaa tehdä, vaikka erikoissairaanhoidossa ja lääkäriprofession piirissä ne suurimmat rahat pyörii, koska kukaan ei halua saada itseltään jalkaa irti. Ja on aivan varmaa, että kukaan ei halua, että se taho, joka sen helposti pystyisi tekemään, sitä tekisi. Ja se olisi tietysti VM-veijarit. Niiltä ei kauan okka tuhisi, mutta siinä saattaisi olla sellainen tilanne, että ne ottaisi ICD-10-koodiston käteen ja miettisi sieltä, että jaha,
Tämä tarkoittaa, että yksi kolmasosa pitää viivata yli täältä. Ja sitten siellä olisi vaikka sellainen tilanne, että avosydänkirurgiassa kyllä rintalasta avataan ja sydän leikataan, mutta sitä ei kukaan sulje julkisin varoin. Ei ole kauhean toivottava ratkaisu tämäkään. Eli ollaan aika isojen haasteiden äärellä tässä, millä näitä sitten pystyttäisiin tekemään. Nyt kaikessa suuressa viisaudessaan päätettiin sitä niin, että meille tuli 18 maakuntaa, joka ei muuten ollut ehdotuksissa yksikään vaihtoehdosta, jota tarjottiin, vaan oli lehmänkauppojen lopputulos. Eli siinä jotkut sai valinnanvapautta ja jotkut sai lisää alueita. Oli ihan erilaisia lukumääriä alueista tyrkyllä. Ja siinä yhteydessä käytiin myös keskustelua siitä, että jääkö maakunnille verotusoikeus vai ei. Tultiin siihen lopputulokseen, että ei, joka on hyvä juttu, mutta samalla huono juttu. Se johtaa siihen, että kun me tiedetään, että maakunnat on hyvin erilaisia ja niillä kaikilla on rahat aika tiukassa, ne ei pysty mitenkään täydentämään omaa rahoitustaan muuttamalla omaa verotustaan, toisin kuin tällä hetkellä kuntataloudessa on tilanne. Eli siellähän pystytään varsin hyvin sopeuttamaan verottamalla, tosin nyt on verotus alkaa olla sen verran kovaa jo, että ei ole kauheasti enää veroruuja kiristettävänä, se alkaa vaikuttaa aika epäsuotuisasti. Mutta nyt tässä tilanteessa niin maakunnat ei pysty omalla verotuksellaan rahoitusta tuottamaan. No minkä takia että 100% rahoitus on sitten hankala? No se päätyy sitten taas tähän 3 miljardin säästötavoitteeseen. Eli kun se 3 miljardia pitäisi pystyä sieltä säästämään, niin silloin se on aivan selvää, että kustannuskahvasta pitäisi pystyä pitämään kiinni. Rahahanat pitäisi pystyä oikeasti fiksaamaan. Siellä ei saisi olla niin sanottua niin kuin vuotavia reikiä. Mutta kun ne on nyt päättänyt, että se 100% rahoitusta tulee valtiolta, niin rahoitusperiaate, joka velvoittaa valtio antamaan riittävästi rahaa suhteessa palveluiden tarpeeseen, ettei perustuslakia rikottaisi, johtaa siihen, että jos maakunnalta on vaikka lokakuussa rahat loppu, on tasan 3 vaihtoehtoa, joten miten se voidaan rahoittaa. Yksi niistä on se, että otetaan muilta maakunnilta rahaa vähän pois ja annetaan tälle yhdelle lisää. No se ei kerää kauheasti silloin kavereita muista maakunnista, koska niillä muillakin on vähän tiukempaa se talous tulevaisuudessa. Toinen vaihtoehto on se, että annetaan maakunnalle vähän lisää tämmöistä lyhytaikaista lainaa. No, mutta kun maakunta ei voi kerran kerätä valtiolta tai omilta kansalaisiltaan mitenkään verotuloja ja sillä tavalla rahoittaa sitä saamaansa lainaa, niin voitte miettiä, että mistä se laina sitten maksetaan seuraavan vuoden rahoista. No, siitä kai sitten seuraa se, että ne rahat on sitten loppu jo syyskuussa seuraavana vuonna. Sitten on se kolmas syy tai tapa, millä se voidaan korjata se rahoitus. Ja tämän takia VM-kaverit ei koskaan enää nuku hyvin. Ja se syy on se, että se kolmas vaihtoehto tarkoittaa sitä, että rahoituksen taso joudutaan nostamaan. Mutta sitä ei voida nostaa lakiteknisesti vaan yhdelle maakunnalle. Vaan siitä seuraa se, että kaikkien maakuntien rahoitus nousee. Ja silloin tietenkään ei pysytä siinä säästötavoitteessa, koska puhutaan todella isoista rahoista. Rahoitus jakautuu tällä tavalla, kuin tässä on esitetty, eli tarveperusteisesti menee 87%. Siellä on sairastavuutta mitattu niillä tekijöillä, mitä on pystytty mittaamaan. Perustuu tutkimukseen ne tarvetekijät. Sitten on asukasmäärä, väestötiheyttä, vieraskielisyyttä ja sitten on tämä HYTE-kriteeri. Nämä 4 ylintä luokkaa tässä perustuu vanhaan VOSiin ja se on tosiaan tutkimuslähtöinen ja valtionosuuksien ideana on ollut tasata alueellisia eroja suhteessa siihen tarpeeseen. Ei kannustaa, se ei ole kannustinjärjestelmä, eikä sitä ole semmoiseksi tarkoitettu, koska sillä rahoitetaan sen hetkistä kuluvirtaa. Sillä ei rahoiteta jotain haavetilaa. Sen sijaan HYTE-tekijä on nyt sellainen uusi, sinänsä poikkeuksellinen valtionosuuskriteeristössä oleva rahoitustapa, että sillä rahoitetaan sellaisten indikaattoreiden perusteella tapahtuvaa toimintaa, joka ei aktualisoidu, ei välttämättä siinä maakunnassa ollenkaan, eli ne hyödyt ei välttämättä päädy sinne, ja sitten siinä joudutaan muutenkin asettamaan, tavallaan rahoitetaan sellaista, mitä tavoitellaan, ei sitä, mitä on. Ja näissä on nyt vissi ero. Sen lisäksi, koska HYTE on just näistä edellä mainitusta syistä äärimmäisen vaikeasti myös tutkittava, se on hyvin moniulotteinen asia. Se, että tehdään joku ennaltaehkäisevä toimenpide, voi vaikuttaa hyvin moniin asioihin. Sen realisaatiot on useiden vuosien päässä, voi olla jopa elämänmittaisia
ne vaikutukset. Meillä on aika vähän sellaista kausaalitutkimusta siitä, että kun ollaan satsattu johonkin, niin mikä sen kustannusvaikuttavuus on. Ja nyt alleviivaan, kursivoin ja lihavoin, että tämä ei tarkoita sitä, etteikö ne olisi vaikuttavia ne toimet, vaan me ei vaan hirveän hyvin tiedetä, mikä niiden kustannusvaikuttavuus on. Kustannusvaikuttavuus ei myöskään tarkoita sitä, että jos keuhkosyöpä voidaan poistaa maailmankartalta, niin näin paljon poistuu kustannuksia keuhkosyövän hoidosta. Se ei ole kustannusvaikuttavuutta, kun meidän pitäisi tietää, kuinka paljon se maksaa, että se keuhkosyöpä saadaan poistettua, että ihmiset muuttaa käyttäytymisensä niin, että ne ei altista itseään sellaisille asioille, mitkä johtaa keuhkosyöpään. Ja sitä kustannuspalikkaa me ei tiedetä. Jos kohta ei välttämättä tiedetä myöskään sitä, että miten me puututaan ihmisten itsemääräämisoikeuteen. Se on tosi vaikeaa. Asiakasmaksut menee maakunnalle, ja tässä on sellainen oleellinen nyanssi nyt tätä kokonaisuutta tarkasteltaessa, että kun ne asiakasmaksut menee maakunnalle, niin se asiakasmaksutulovirta otetaan pois, eli se lasketaan pois siitä maakunnan saamasta kokonaisrahoituksesta, ja äkkiseltään tuntuisi siltä, että no eihän niillä asiakasmaksuilla sitten pysty mitenkään niin kuin täydentämään sitä omaa rahoitustaan. Ei suoraan, mutta välillisesti pystyy. Jos maakunta voi päättää asiakasmaksuistaan ja jos se vetää ne tappiinsa, niin asiakasmaksu on aina asiakkaalle ihan samanlainen instrumentti kuin mikä tahansa muu hinta. Kun te menette kauppaan, te mietitte, että ostanko tätä tuotetta vai tuota tuotetta. Se, joka on kalliimpi, siihen kohdistuu vähemmän kysyntää siinä teidän valintahetkellä. Ihan sama pätee sosiaali- ja terveyspalveluihin. Kalliimpaa tuotetta ostetaan vähemmän. Kun hintaa nostetaan, sen kysyntä laskee. Ja näin ollen, kun se maakunta saa nyt sen perusteella rahaa, millaista porukkaa siinä maakunnassa asuu, niin sen optimaalinen strategia on halutessaan maksimoida käytettävät rahat per ongelmatapaus, minimoida sen niiden ongelmatapausten määrä siellä järjestelmässä. Eli silloin, kun se nostaa asiakasmaksut tappiinsa, kysyntä vähenee ja kun kysyntä on pienempää, niin se saa 100 rahaa, mutta sillä palaa tuotantoon vaikka vain 50 rahaa. Jos asiakasmaksu olisi pienempi, niin voisi käydä niin, että sillä se saa 100 rahaa, mutta sillä palaisi siihen tuotantoon 110 rahaa. Eli se vastaa sitä, että kun jaetaan muoviämpäreitä ilmaisella, niin siellä on aina pitkä jono. Vaikka ne ämpärit maksaa ihan saman verran, jos muoviämpäristä velotetaan 5 € kappale, niin siinä on lyhyempi jono. Verotusoikeutta ei ole tällä hetkellä, siitä puhutaan, että tuleeko se vai eikö tule, mutta nyt sitä ei ole. Ja sitten siitä jarrukahvasta, millä ne yrittää sitä pitää, on tehty tämmöinen maakuntaindeksi, joka perustuu 3 eri indeksiin. Ja näin ollen siinä alkuvaiheessa sallitaan vähän enemmän muutosta siinä kustannusvirrassa. Eli tämä on vähän niin kuin, jos teillä olisi joku projekti vietävänä ja teidän projektirahoitus on semmoinen, että sallittavia kuluja on nämä ja vaan nämä kulut. Nyt on päätetty niin, että sallittavia kuluja on vaan tähän kulutasoon asti olevat kulut, mutta ei sen yläpuolelle menevät kulut. Eli mun käsityskyvyn mukaan, annettuna, että on ekonomisti, niin mä oon ollut hämmästynyt sen jälkeen, kun tämä viritys tehtiin, kustannusleikkuriksi kutsuttu maakuntaindeksi, että minkä takia meillä ei ole lainsäädännössä säädetty siitä, että mikä meidän talouden kasvuvauhti on. Koska nyt tässä tilanteessahan säädetään siitä, että mikä niiden kulujen kasvuvauhti voi olla. Niin kai me sitten voitaisiin ihan yhtä hyvin säätää siitä, että mikä meidän talouden kasvuvauhti on. Ja tämä nyt sitten, tämä on sellainen äärimmäisen hankala näihin aikaisempiin verrattuna tai niin kuin liittyvänä tekijänä, että jos nyt vaikka vuodesta 2022 eteenpäin, silloin kun ne hytekriteeritkin on sitten jo käytössä, se kustannusten kulmakerroin onkin suurempi kuin tuo muutos plus 0,5 %, niin on arvioitavana sellainen asia, että onko resurssien ja annettujen resurssien määrä suhteessa palvelutarpeeseen ollut riittävä, vai onko maakunnan keskusaukiolla ollut rahakokko, missä on lämmitelty tumppuja, ja kun se setelipino on palannut, niin siinä on ollut se kaikki hyöty, mitä sitä saadaan. Ja nyt sitten se, kumpaan kallistuu tämä ratkaisu, niin päädytään niihin toimenpiteisiin, mistä mainitsin niistä 3 toimenpiteistä. Eli jos käy ilmi, että se rahoitus on ollut riittämätöntä, niin siinä tilanteessa sitä rahoitusta täytyy nostaa. Jos
osoitetaan, että se on ollut riittävää, mutta sitä on hassattu, niin sekin pitää pystyä uskottavasti todentamaan, ja sen jälkeen siirrytään näihin kahteen muuhun, jolloin se pitäisi pystyä styyraamaan niin kuin kondikseen siellä maakunnassa se tuotannonohjaus ja rahojen käyttö. Tästä päästään nopeasti näihin Niinan puhumiin, eli meillä täytyy olla pirun hyvä ymmärrys siitä, mitä siellä tapahtuu siellä maakunnassa, ei ainoastaan substanssitoiminnassa, vaan myös siellä kustannuspuolella. Ja ne pitää olla linkitettävissä keskenään. Muuten me ei voida uskottavasti tätä tarkastelua tehdä. Se on täysin mahdotonta. Ja ymmärrätte myös sen, että se on aika kova kuntoinen kaveri, joka uskaltaa allekirjoittaa kumman tahansa näistä papereista, kun se ensimmäinen mainittu tarkoittaa sitä, että se 3 miljardin säästötavoite voidaan unohtaa ihan sen sileen tien. Ja toinen taas tarkoittaa sitä, että se maakunta joutuu ruoskittavaksi. Tässä katsotaan, että mihin se ruoskiminen olisi johtanut, eli maakuntalain 110 pykälässä, anteeksi, taitaa olla nykyään 104 pykälä, kun sitä vähän retusoitiin sitä lakia, sieltä tiputeltiin pois asioita, on kriteeristö, joka johtaa sellaisen niin sanotun arviointimenettelyyn, ja joka tarkoittaa sitä, että lähdetäänkö pohtimaan sitä, että tämä maakunta pitäisi liittää johonkin toiseen. Jos te olette riittävän viisaita, kertokaa mulle se, mitä mä en ole vielä ymmärtänyt, että kuinka kun kaksi köyhää tapaa toisensa, niin niistä tulee rikkaita. Mutta joku taika tässä nyt on, kun tässä on tämä hirveä himo liittää näitä alueita yhteen. En tiedä, onko se jotain poliittista taustalla vai kuinka. Mutta me katsottiin yksikössäni historiatiedon valossa, että miltä se näyttäisi ne kriteerit, jos sitä sovellettaisiin. Ja tuo punainen laatikko tarkoittaa sitä, että olisi joutunut maakunta tai tähän arviointimenettelyyn ja potentiaalisesti liitetty johonkin toiseen maakuntaan. Aika terävähampaiselta näyttää tämä systeemi. Ja tämän lopputuloksenahan meillä olisi yksi maakunta, sen nimi olisi Suomi. Alueellisia eroja ei tietenkään enää sen jälkeen ole, koska meillä ei ole enää alueita, meillä on vain se yksi Suomi. Kaikki olisi liitetty toisiinsa. Ja näin ollen tämä vaan paljastaa sen, että ne kriteerit on vedetty niin, se on viritetty niin kireelle se kisakone, että se ei salli minkäännäköisiä poikkeamia. Ja tullaan kohtaamaan aika jännittäviä neuvotteluja, joissa meillä pitää olla se arviointovälineistö ihan siis julmetu hyvin viritetty kanssa, että niihin voidaan uskottavasti niihin neuvotteluihin lähteä. Verbaaliakrobatialla siellä ei pärjää. Se ei tule olemaan niin, vaan pitää olla luku, indikaattori, luku, ja niitä ei saa olla liikaa. Ei ole mikään sellainen 1500 luvun dashboardi, mitä kukaan ei pysty seuraamaan, kun yksi viisari menee tonne ja toinen tänne ja kolmas tonne, vaan niitä voi olla korkeintaan 5, sanoisin näin. Ja niiden perusteella käydään sitä keskustelua. Toki sitten, kun meillä on sellainen valmiusjärjestelmä, että me huomataan jo ennakoivasti se, että joku on ajautumassa kriisiin, lippu nousee ylös, merirosvolaiva on lähestymässä, niin silloin sinne mennään ja sukelletaan syvälle ja tehdään auditointeja, tarkkaa analyysiä ja mietitään sitä kaikki huomioon ottaen, että kuinka se palautetaan takaisin kestävälle uralle. Meillä on tästä ihan hyviä esimerkkejä. Kyllä niin kuin esimerkiksi tämmöisistä hälytysjärjestelmistä vaikka Perfect-hankkeessa, missä havaittiin erään kohtalaisen ison sairaalan osalta, että heidän pikkukeskosten hoito ei ollut ihan maan keskiarvojen puitteissa ja sallittujen vaihteluvälien puitteissa menevää toimintaa, eli tehtiin tämmöistä benchmarkkausta, ja siellä tehtiin auditointi, ja saatiin palautettua takaisin oikealle uralle. Eli meillä on mahdollisuus rakentaa tämmöisiä järjestelmiä. Nyt vaan pitää tehdä niitä samalla tavalla talouspuolelle, kun me ollaan rakenneltu niitä nyt muihin segmentteihin ja muihin outcome-mittareihin. Nämä maakunnat on hyvin erilaisia keskenään palvelutarpeen osalta, ja tässä havainnollistetaan, ei mennä tuohon lukuun, se kertoo, se on tarvekriteeri, normeerattuna nollaan, tuossa nollaan koko maa. Mutta huomaatte, kun nämä on kuntia, tässä on kaikki maakunnat ja niiden kunnat, että kuinka suuri kuntien välinen vaihtelu on maakuntien välillä. Se on todella suurta. Ja voitte vain ajatella, että kuinka suurta se vaihtelu on maakuntien sisällä. Se ei ole yhtään kauniimpi se kuvio siinä suhteessa, kun me otetaan yksi maakunta ja piirretään tämmöinen kuva, niin siellä maakunnankin sisällä on älyttömästi vaihtelu. Eli ne maakunnan erityispiirteet pitää pystyä ottaa huomioon, kun se maakunnan järjestävä taho miettii, että kuinka me tällä alueella palvellaan näitä asiakkaita. Kuinka me järjestetään meidän tuotanto, palvelutuotanto sosiaali- ja terveyspalveluissa siten, että kaikki saavat tarpeenmukaista palvelua.
Se on todella haastava tehtävä ja siihen vaaditaan tarkkaa seurantatietoa. Eli meidän pitää pystyä rakentamaan ei ainoastaan kansalliselle tasolle seurantajärjestelmiä, vaan myös sillä tavalla, että siellä alueellisella tasolla pystytään tarkastelemaan alueen sisällä olevia asioita ja miettimään sitä, että kuinka siellä se palvelutarve vastaa käytettyjä resursseja kullakin alueella. Nyt kun valtionrahoitusta miettii, tarkastellaan tarvevakioituja menoja, noin siniset palkit on niin sanottua raakadataa, eli tarve vakioimatonta, ja nyt sitten kun se vakioidaan sillä palvelutarpeella, niin jos se olisi optimaalisesti tehty, ja ne olisi, no nämä on nyt menotietoja, eli se on nyt heidän omaa hassailua siellä, niin me kuljettaisiin tuossa nollalinjassa. Mutta te huomaatte, että kuinka paljon se tarpeiden huomioon ottaminen oikaisee näitä sinisiä palkkeja kohti sitä nollaa. Eli punaiset palkit nyt kertoo sen, että kun huomioidaan tarvetekijät, eli oikeastaan se niillä sekoittavilla tekijöillä se käytetty rahamäärä, niin se menee lähemmästä nollaa. Ja tähän pyritään nimenomaan VOS-järjestelmällä. Ja on selvää, että ei se mittaa kaikkea tarvetta, mutta se on paras arvaus siitä, mitä on. Se on tutkimukseen perustuvaa ja se perustuu johonkin muuhun kuin maakunnan omenasatoon. Eli jos meillä olisi vain maakunnan omenasadosta tietoa, niin me oltaisiin huomattavasti heikommassa tilanteessa. Luojan kiitos, meillä on edes siitä sairastavuudesta tietoa niiltä tekijöiltä, mitä meillä on. Näin ollen lähtötilanteessa, kun me puhutaan sitten, että kuinka me tullaan tekemään THL:n arviointitehtävää, niin me käytetään niitä tarvevakioituja menoja, tarvekerrointa, sairastavuutta ja nettomenotietoja. Ja me pystytään niiden perusteella jossain määrin tekemään sitä arviointia, että kuinka hyvin se annettu resurssi vastaa sitä palvelutarvetta. Mä korostan, että tämä ei ole optimaalinen lähtökohta ja tämä on vasta niin kuin tämä on optimaalinen lähtökohta, mutta ei korosta. Te saatte nämä slaidit, voitte toki kuvatakin, mutta mun puolesta ainakin saa jakaa. Että ei ihan pistäkää jakoon vaan. Ja huomaatte, että miten sairastavuutta arvioidaan. Meillä on siis tärkeää saada koko ajan yksilötason aineistosta lähtevää. Ja kyllä se on tällä hetkellä päivänselvää muutenkin, että koko pumppua ei pystytä pyörittämään mitenkään onnettuna kaikki kompensaatiomekaniikat ja muut, ellei me olla yksilötason tiedoissa siinä, mitä siellä yksilölle tapahtuu. Ja siitä voidaan aggregoida sitten tarvittaviin muuttujiin ja tehdä kaiken näköistä. Kustannustiedot pitäisi olla palvelutuottajatasolla vähintään. Olisi tietysti hienoa, että nekin olisi rivitasolla, mutta siihen ei kyllä helposti päästä. Kuinka näitä nyt sitten arvioidaan? Meillä on pitkä kokemus tuottavuustutkimuksesta. Tässä on vain esimerkkinä sitä, että me voidaan seurata sitä niin kuin periaatteessa potentiaalia siellä. Tämä on nyt sairaalatasolla. Alle 100 luvut on tuottamattomampia, yli 100 on tuottavampia. Vanha sanotaan, että kannattaako kuraa punnita. Pitää tässäkin paikkansa, eli nämä kaikki voi olla yhtä, niin kuin todella huonoja, ja kyllä niistäkin löydetään se vähiten huono, eli ollaan vähän siinä Euroviisu-kilpailutilanteessa, että kilpailu huonoista lauluista ja niistä vähiten huono voittaa. Mutta kun me vähän tsekataan sitten ulkomaille, eli se maaliin napakymppi ei välttämättä löydy kotimaasta, me nähdään, että nämä on nyt samanlaisia tuottavuuskuvioita, siinä on nyt ollaan niin kuin poikkeama tuottavuusrintamasta, eli ykkönen on se kaikkein tehokkain, ja siitä kun tullaan alaspäin, niin se on tehottomuutta, mutta että Suomi toimii jo aika viritettynä. Näin ollen, kun puhutaan sitä säästötavoitteesta, jos me otetaan tämmöisiä utopistisia lähtökohtia, että kaikki ne, jotka oli siellä niin kuin, tarvetekijöiden suhteen alapuolella, eli ne hassas rahaa suhteessa siihen heidän palvelutarpeeseensa vertailuväestöön suhteutettuna, niin erikoissairaanhoidossa saataisiin hieman yli 100 miljoonan säästö, kun saataisiin nostettua ne niin kuin alapuolella olevat sinne keskitasolle. Se olisi ehkä vielä jotenkin tehtävissä, mutta sitten leikitään, että meillä on joulu ja me saadaan toivoa ihan mitä vaan, ja me toivotaan, että kaikki menisi sinne tuottavimman tasolle. Silloinkin saadaan vaan 800 miljoonaa säästöä. Erikoissairaanhoito vuonna 2015 käytti noin 5,5 miljardia euroa, ellei väärin muista. Se on aika paljon. Ja nyt sitten tämä 800 miljoonaa on tämmöisessä totaalisessa utopiassa niin kuin ajateltu säästö. Meillä jää vielä 2,2 miljardia säästettävää. Ja ihan vaan, jos joku ei muista, kuinka iso luku miljardi on, niin kerrottakoon se tässä, että miljardi saadaan kasaan, kun joka sekunti laitetaan säästölippaaseen 1,32 €. Niin te voitte vaikka pistää lapsenne tekemään sitä. Mä kyllä mielellä laittaisin omaa, niin mä en tiedä, mistä mä ne eurot löytäisin niille. Eli puhutaan niin kuin todella haastavasta tilanteesta, ja sen takia, kun se tilanne on niin haastava, ja
tällä hetkellä sit niiden palvelutuottajien järjestäjän pitää pystyä seuraamaan sitä, niin se, että me päästään tällaiseen tilanteeseen, missä me voidaan katsoa perusterveydenhuollon avopuolelta, erikoissairaanhoidon osastohoitoon ja kaikki siltä väliltä, niputtaa ne yhteen, niin me vaaditaan joku järkevä tuotteistus, ja sitä ei voida tehdä muuta kuin yksilötason aineistosta lähtien, ja sen pitää olla mielekäs sen tuotteistuksen. Eli tuotteistuksella tähdätään siihen, että jos me otetaan kaikki ICD-10-koodit vaikka, ja sitten otetaan siihen kaikki toimenpidekoodit ja niiden kaikki kombinaatiot ja permutaatiot, niin se on täysin hallitsematon määrä. Eikä se ole järkevä tuote ylipäätään. Ja nyt teistä moni ajattelee, mutta ei se tuote ole myöskään se hoidettu asiakokonaisuus, vaan se on se terveys. On totta, juu näin on. Mutta ennen kuin me tiedetään edes tätä välisuoritetta tässä, että mitä me ollaan tuotettu vertailukelpoisesti siellä ja kuinka paljon se on imennyt resurssia, niin ei meidän kannata edes haaveilla siitä terveyden mittaamisesta, terveydentuotannon mittaamisesta, jos kohta sen mittaaminen on ihan uskomattoman vaikea tehtävä muutenkin. Eli niin kauan kuin meillä ei ole jotakin ruumiinontelon työnnettävää mittaria, mikä kertoo ihmisen terveyden ja sitä ei tehdä jokaiselle kerran vuodessa, niin meidän on tosi vaikea sitä mitata, mutta me voitaisiin yrittää edes sitä mitata, mille niitä tavoitteita asetetaan, eli nyt jos asetetaan näitä säästötavoitteita, meidän pitäisi pystyä tällä tavalla mittaamaan. Ja by the way, nimenomaan tällä tavalla tuotteistettuna, kun se tehdään, tämä on nyt vaan tehty tässä kohtaa te-puolelle, mutta tämä voidaan totta kai tehdä sote, niin että se koko sote tuotteistetaan. Ja silloin me päästään siihen, että kuinka paljon siellä on esimerkiksi hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen satsattu, kuinka paljon siellä on satsattu milloin, mihinkin. Ja me nähdään myös se, että kuinka paljon satsataan primääri, sekundääri muihin asioihin. Ja nämä on niitä tietoja, minkä puitteissa järjestäjä voi johtaa sitä toimintaansa, palvelutuottaja voi johtaa sitä toimintaansa. Mutta ei minkään muun tiedon varassa. On olemassa kaikennäköisiä ruutuvihkoja ja sitten valitettavasti vaikka terveyskeskustoiminnassa, niin aika moni terveyskeskus ei halua tietää tätä sen takia, koska ne tietää, että kuinka inhottavalta se näyttäisi, jos ne tietäisi nämä tiedot. Sen sijaan ne terveyskeskukset, joilla asiat on muutenkin hoidossa, niin ne on kyllä käyttämässä tämmöisiä järjestelmiä. Ja tämä muuten pätee aika montaa asiaa, monen asiaan tämä systeemi. Eli suomalaiset on piruhuono jo katsoa peiliin. Varsinkin silloin sinne ei haluta katsoa, jos tietää, että siellä ei ole mitään kaunista nähtävää. Vaikka ihan oikeasti sinne kannattaisi katsoa ja sitten tuijottaa aika pitkäänkin. Miten voisin itse toimia toisin, että tämä asia saadaan reilaan. Oleellista on se vertailtavuus, eli nämä kaikki pitää saada valtakunnallisesti samalla tavalla kerättyä ne tiedot, ja se rajapinta pitää pystyä avaamaan niin, että se tuottaja myös itse pääsee vertaamaan itseään muihin, ei niin, että me holvataan se tieto jonnekin ja istutaan sen päälle, ja sitten sanotaan, että kyllähän meillä tietysti olisi se tieto, mutta emme teille sitä paljasteta. Vaan se pitää nimenomaan olla avoimesti kaikkien nähtävillä, jotta jokainen, joka siellä markkinoilla toimii, ja toivottavasti joutuu kilpailemaan hengissä olemisestaan jollakin tavalla, niin näkee, että ei joko liste, että me ollaan nyt aivan väärässä paikassa täällä. Meidän pitäisi olla tuolla, ja nyt meidän pitää soittaa sinne ja kysyä, että miten te olette tämän tehnyt. Ja nyt teille tulee mieleen kysymys, että no mutta ei nyt yksityinen klinikka sitä kerro, että miten me ollaan tämä tehty. Ei kerrokaan, paitsi että nykyään, kun niillä on tämä ruoskin itseäni nokkosilla kilpailu, niin ne hyvin avoimesti nimenomaan käyttää markkinointiassettina sitä, että ne kertoo, että meillä toimitaan näin. Ja jos ne näyttää hyviltä, niin ne varmasti paljastaa sen. Ja ne, kenestä ei ole informaatiota, niin sitten kun me rakennetaan järjestelmä tämän kautta myös niin, että kansalaiset näkee sen, niin informoitu kansalainen tekee valinnan sen perusteella, mitä näkee, eikä sen perusteella, että millainen markkinointikirja tulee kotiin. Mä en ole vieläkään ymmärtänyt sitä, että minkä takia ihmiset menee hammaslääkäriin, kun sieltä tulee tarkistuttamaan hampaasi, mutta jos Gigantista tulee kirja tuosta telkkarin, sitä ei mennä ostamaan. I just don't get it. Mä en tajua sitä. Mutta näin mulle väitetään, että asia on. Pelkkää tuotantoa ei voida seurata, niin kuin sanoin, eli tämä ei tarkoita mitään villejä markkinoita, vaan meidän pitää pystyä yhdistämään siihen laatu. Mutta nyt on oleellista ymmärtää se, että kliininen laatu on eri asia kuin asiakkaan kokema laatu. Ne voi olla hyvin eri asioita. Asiakkaalle laatu voi olla sitä, että odotusaulassa on tosi modernit lehdet ja siellä on palmuja. Ja kliininen laatu on sitä, että kolonoskopia tehdään niin, että se diagnoosi tulee sieltä oikein, vaikka se ei olekaan koskaan miellyttävä toimenpide. Huomataan, että yksityisellä julkisella näissä keississä, tämä tsekattiin ihan huviksena, miksi vakioitu ja kaikki, ei ole mitään oleellisia eroja, niin kuin ei pitäisi ollakaan. Kliinisen laadun pitäisi olla yksityisellä julkisella jotakuinkin sama. Eli silloin kannattaa miettiä sitä, että minkäköhän takia sinne yksityiselle ylipäätään menee porukkaa, kun julkiselta saa ihan
niin kuin kliinisen laadun puitteissa sama. Varmaan se julkinen pitäisi pystyä pistää samalla tavalla kilpailemaan niistä asiakkaista, että sitä tehottomuutta saataisiin pois sieltä. Asiakkaat voi seurailla sitä, että millaista niin kuin sairaalarepertuaaria meillä on, ja sitä voidaan tehdä kansainvälisesti. Tämä on tosi oleellista tietoa. Oleellista tässä on huomata se, että siellä on merkittäviä tilastollisia eroja näiden sairaaloiden välillä. Nämä on nyt vain sairaaloista, mutta tätä samaa asiaa voidaan tehdä kaikkialla muualle, ja se tuleekin tehdä. Se on sitä tulevaisuutta, mihin me nyt viritetään koneistoa. Kuolleisuus ei ole kauhean raflaava mittari, kun miettii, että mihin menee hoidottamaan itseäni, mutta näytetäänpä sekin tässä. Uutta kalustoa tähän tehtävään tarjoaa nyt niin sanottu takova, eli taloudellisten kokonaisvaikutusten arviointi, jossa meillä nyt tulee tämmöinen sosiaali- ja terveydenhuollon menojen makrosimulointimalli, ja sillä nyt sitten päästään tähän julkisen talouden suunnitelman tarkasteluun, sote-tasojen tarkasteluun ja päästään sinne maakuntatason niin kuin asioiden tarkasteluun. Se tarjoaa maakuntatasolle erittäin arvokasta tietoa. Mutta sitten sen jälkeen tullaan siihen, mistä äsken puhuin ja näytin noita kuvia, eli tämä koko sote-tuotteistaminen. Ja sitä ollaan tällä hetkellä viemässä sitä pilotti eteenpäin, eli idea on nyt tuotteistaa parin vuoden koko sote-tuotanto. Siellä jää sosiaalipalveluista valitettavasti tiettyjä asioita pois, koska se ei ole niin hyvin hanskassa vielä, mutta me saadaan kustannuksiltaan ehkä 80% kiinni koko soten menovirrasta. 80-90%. Ja silloin päästään, kun se on tuotteistettu, niin me päästään viipaloimaan ja katsomaan sitä hyvin monelta eri suunnalta. Ja se on niin kuin se koko homma juju. HYTE-kriteeristöstä sanoin jo, että se on nyt siellä VOS-kriteerinä. Tämä oli mulle siihen otsakkeeseen läiskästy, niin käydään tämä tässä nyt kanssa. Ja teille nyt varmaan eniten tässä tietysti sitten kiinnostuksena on se, että miten se siinä niin kuin LAPE-työssä näkyy. Mutta tämä on erilainen just sen takia, että siinä rahoitetaan tavoitteita. Ja sillä pyritään niin kuin, sillä pyritään johonkin tavoitetilaan. Nyt on se ongelma vaan, että kun se antaa sinne maakuntaan ja kun kunnillehan ei jää juuri muuta kuin kulttuurihistoriallisen perinnön vaaliminen ja poikkihallinnollinen hyte, niin poikkihallinnollinen hyte siellä kunnissa pitäisi pystyä nyt linkkaamaan siihen maakuntien saamaan hyte-tulovirtaan, koska se maakunnilla on nyt se raha ja asukkaat asuu kunnissa. Jos maakunta rakentaa semmoisen kannustinmekaniikan, että ne maksaa kunnille siitä, että sieltä tulisi mahdollisimman vähän potilaita, se olisi erittäin toimiva malli. Koska kunnat ei enää tee palvelutuotantoa siinä vaiheessa, niin siinä ei tule eturistiriitaa, eli muutenhan se olisi helppo, okei, ei kirjoiteta lähetteitä, mutta me saadaan fyrkkaa. Nyt kun ne ei kerran ole lähetteen kirjoittava yksi taho, niin niiden vaan pitäisi järjestää kunnan koko toimintaansa, kaikki, niin että sieltä ihmiset on ihan oikeasti terveempiä. Niiden pitäisi ponnistella sen eteen, mutta sille pitää löytyä kannustin sille ponnistelulle, ja silloin se on se raha sieltä maakunnasta. Maakunnalle se on win-win-tilanne, koska silloin maakuntaa tulisi vähemmän potilasvirtaa, ja se mitä tulee on aidosti sairasta, ja ne voi keskittyä siihen. Tämmöistä keskustelua ei juurikaan käyty, eli tämä periaatteessa nyt, kun se hyteraha menee maakuntaan, niin se on aika kaukana, plus että se on yleiskatteellista, joka tarkoittaa sitä, että se maakuntahan voi käyttää periaatteessa rahaa ihan niin kuin sitä huvittaa. Mutta tällä hetkellä siellä kriteeristössä se on asetuksella erikseen säädettävissä, eli sitä ei ole naulattu mihinkään. On kansansairauksien osalta tällaiset indikaattorit siellä. Ja näissä on nyt tietysti se ongelma, että ollaan sen tiedon varassa, mitä on. Ja tämä on hyvin tiedossa myös, että tämä on tämmöinen versio 0.1. Ja tätä on tarkoitus kehittää ja kehitetään. Ja tämä vaatii tosi paljon kehittämistä. Tämä vaatii myös tutkimustietoa taakseen. Eli meidän pitäisi pystyä tekemään tutkimusta siitä, mitkä toimet on kustannusvaikuttavia ja millä sitä voidaan viedä, mitkä ihan oikeasti on tehokkaita tapoja vaikuttaa siihen kuluvirtaan, koska se on siellä hyvin suurena tavoitteena. Sitten siellä on, näitä on periaatteessa niin kuin kolme kategoriaa, eli sitten täällä on tämä ikääntyvien toimintakyvyn edistäminen ja syrjäytyminen ja työelämän ulkopuolelle joutumista ehkäisevät sekä työllisyyden ja sosiaalisen hyvinvoinnin edistämiseen liittyvät indikaattorit. Ja nämä kaikki, kun otetaan huomioon, näitä ei ole kaikkien noissa koelaskelmissa nyt käytetty, mutta siinä vaiheessa, kun ne saadaan, niin nämäkin luvut voi vähän muuttua. Tämä vaan havainnollistaa, nyt itse en ole näitä tehnyt, nämä on tehty ihan toisaalla nämä laskelmat. Ja
onpa sinne jäänyt vielä luottamusmiesten neuvottelupäivä logokin tuonne alas. Näin käy, kun joutuu joka päivä olemaan jossakin. Eilen olin puhumassa lääkäreille hyvin samansuuntaisista asioista kyseisessä tilaisuudessa. Tuolla kun katsoo tätä Euroopan asukas, niin me huomataan, että siinä ei ole hirveän suurta variaatioa. Ja tietysti tuo variaatio ei edes kerro yhtään mitään, jos emme suhteuteta sitä sen alueen kokoon. Eli sillä ei ole mitään väliä, jos siellä on satasen heitto semmoisessa paikassa, missä asuu 5 ihmistä versus 10 ihmistä, mutta sitten sillä alkaa olla merkitystä, jos me verrataan 5 miljoonan tai 500 000 asukkaan paikkaa, joka saa 50 euroa enemmän sellaiseen paikkaan, jossa asuu vaikka 20 000 ihmistä ja ne saa 50 euroa vähemmän, niin sitten se alkaa heittää. Tässä on nyt tehty tämmöisiä. Tämä on nyt lähinnä havainnollistamaan teille ja informoimaan teitä ja antaa teille niin kuin pohjaa omiin keskusteluihin. Mä oon härskisti ylittänyt aikani, mutta mä myös pääsin aloittamaan myöhässä. Mutta toivottavasti tämä nyt tarjosi teille semmoisen läpiluotaavan katsannon siihen, että minkä asioiden parissa me nyt painiskellaan tällä hetkellä. Ja nyt oikeastaan teidän vuoro miettiä sitä, että miten tämä teidän toiminnassa tulee näkymään. Ihan varmasti tulee näkymään, koska kaikkea tullaan nyt katsomaan taloudellisten okulaarien läpi ihan toisella tavalla kuin aikaisemmin. Kaikilta odotetaan vaikuttavuutta, mutta se ei pelkästään riitä, vaan nimenomaan kustannusvaikuttavuutta. Kiitokset. Kiitos Timo ja nyt voi ole hyvä. Kiitoksia. Oli valaiseva ja provokatiivinen puheenvuoro. Varmaan tarkoitettukin sellaiseksi jo lähtökohtaisesti. Pikkusen kalskahti korvaan se, että kuntiin jää vain jotain kulttuurihistoriaa, perinnön vaalintaa. Toki paljon muutakin ja toivottavasti me nyt uskotaan LAPE-työntekijät ainakin siihen, että sillä on iso merkitys, mitä siellä sivistys, varhaiskasvatuksen, koulun ja kulttuuritoimen, liikunnan, nuorisotyön puolella tehdään. Sehän on sitä poikkihallinnollista hyviä. Kyllä, mutta siis, että sillä on isompi merkitys kuin tuommoinen vähättelevässä. Tämä nyt oli ei se ollut diminutiivista lainkaan. Okay. Totesin vain, että kunnat otetaan aika mutta kysyn sen vaan, pois. Että onko jossain vaiheessa nyt, kun silloin alun perin oli myöskin tämän maakuntien hytekertoimen lisäksi tarkoitus kunnille, myöskin hytekerrointa käyttää, ja se olisi nimenomaan semmoinen kannustava kerroin. Niin onko se tipahtanut jossain vaiheessa pois, onko minulla aukko sivistyksessä? Ei ole aukkoa sivistyksessä. Se on siellä järjestämislaissa mainittu, ja mulla ei nyt valitettavasti ollut siitä tässä sellaista materiaalia, mitä mä olisin niin kuin voin näyttää, mutta kyllä se siellä on mukana. Mä en itse sen kertoimen tilasta tällä hetkellä, kun tässä on nyt aika paljon elänyt se homma, ja mä oon joutunut itse keskittymään nyt tässä niin kuin tähän maakuntarahoituksen puoleen hyvin vahvasti. Ja sen takia tämä kuntapään rahoitus ja kuntahyte on ollut ihan toisissa käsissä meillä. Ja nyt olen itse täällä puhumassa ja mielellään puhuisin niistä asioista, joista hyvin tiedän, eikä tämäkään ole mun päätonttia. Mutta kyllä se ainakin järjestämislaissa vielä on. Joo, koska sillä on iso merkitys, kun me nyt sitten kuntia aktivoidaan LAPE-työssä ja hytetyössä sitten, niin jotta me saadaan siitäkin ajankohtaisin tieto, niin lisättekö meille nyt viimeisimmän Stoolin Timon tai kenen kautta se tuleekaan? Joo, sitten. Stoolin Timolta kannattaa pyytää. Niin jotta me pysytään nyt kartalla tässä. Ja voi pyytää itse asiassa suoraan myös ministeriöstä. Joo, no, ja varmaankin, mutta että kun meille nyt tulee ihan hurjan paljon hankkeille, tätä ajankohtaista, ja kun kaikki muuttuu ja on muutoksessa ja tuli tämä lisää vuosia ja niin edelleen, niin meillä on ihan tiedonjano valtava tässä, että me annetaan oikeaa tietoa eteenpäin. Mä pahoittelen, mä en kuntakulmaa ottanut nyt tosiaan. Mä oon, miten valmistelin esitykseni, täysin niin kuin maakuntarahoituksen puolesta, se on mun kämmi, olen pahoillani siitä. Joo, puheenjohtaja, tämä oli hyvin niin kuin valaisevaa nähdä, mutta niin kuin toisaalta tuo sen esille, että tämä työ, mitä me tehdään tässä muutosohjelmassa niin kuin lasten, nuorten ja perheiden hyvän arjen niin kuin tuottamiseksi, ei niin kuin lasten ja nuorten hyvien palveluiden tuottamiseksi, niin tämä on niin kuin aika iso asia, ja että miten tämä, niin kuin, tämä perusajatus olisi niin kuin, menisi myöskin tänne kustannuspuolelle, tänne puolelle, niin
koska eihän me voida niin kuin tarkastella sitä maakunnan, jos me ajatellaan vaikka, sanotaan nyt vaikka Keski-Suomi, että Keski-Suomen maakunnan niin kuin rahat loppuu, niin että ne ainoat konstithan ei ole niin kuin tuossa kuviossa, vaan että on myös ne konstit, että mitä siellä kunnissa tehdään sen perinteen vaalimisen lisäksi. Että mun mielestä niin kuin teidän pitäisi sitä keskustelua nyt niin kuin nopeasti lisätä tämän teidän kuntaporukan ja maakuntatalousporukan välillä, koska sinne perinteen vaalinnan rinnalle jää, niin kuin, jos me ajatellaan niin kuin lasten ja nuorten palveluita, jo tällä hetkellä koulu, perusopetus, varhaiskasvatus, toinen aste, nuorisotyö, jos ne lasketaan yhteen, niin se on paljon enemmän rahaa kuin sote lasten ja nuorten kulut, lastensuojelukin huomioiden. Ja se, että kun näissä, sillä se on niin kuin harmi, että kun näissä laskelmissa ei ole, nämä on kaikki tavallaan perustuu siihen potilaskuvioon, jota voidaan niin kuin tehdä helpommin tämmöisiä tuotteita, niin miten me niin kuin saadaan se hyvinvoinnin tuottaminen niin, että ne toimet, mitä siellä kunnassa tehdään, siellä harrastuksissa, varhaiskasvatuksissa, koulussa, vaikuttaa siihen maakunnan tuotteiden niin kuin käyttöasteeseen. Tavallaan tietyillä aikaväleillä, että meillähän on niin kuin ihan näyttöä siitä, että jos me niin kuin vaikka satsataan niin sanottuun vanhemmuuden tukeen, te tiedätte mikä se on, niin se vaikuttaa tietyllä aikavälillä siihen aikuisten mielenterveyspalveluiden kysyntään. Ei vaikuta niin kuin ensi vuonna eikä ihan seuraavanakaan, mutta tietyllä aikavälillä varmasti vaikuttaa. Ja se vaikuttaa myös siihen niin kuin lastensuojelupalveluiden kysyntään. Ja se työ voidaan tehdä myös siellä niin kuin koulun piirissä. Ja sitten, että kun sä sanoit tästä sydänleikkauksesta, että eihän tavallaan, että me voi tehdä niin, että jätetään se sydän sulkematta, mutta täällä SO-puolella oikeasti tehdään niin, että tavallaan, että lähdetään tekemään jotakin juttua, mutta se sydän jää niin kuin sulkematta ja kustannukset vaan niin kuin kasvaa, että teidän pitäisi niin kuin haastaa itsennekin siihen, että ei niin kuin vaan esitellä tavallaan näitä helppoja erikoissairaanhoidon niin kuin juttuja, vaan että oikeasti mentäisiin niin kuin siihen tähän asian ytimeen, että miten nämä saadaan, niin kuin, tämä, miten me tuotetaan sitä hyvinvointia, eikä niin kuin vaan tuotteita. Koska jos pysytään niin kuin tällä johtamisen linjalla, niin me ei saa tätä koskaan niin kuin tasapainoon tätä juttua. Avoin työtarjous heti, kun se on helppoa jollekin, niin tervetuloa yksikköön tekemään näitä juttuja. Aika paljon ponnistellaan niiden eteen, mitä nyt tehdään. On totta, että se on vaikeaa, ja mun vastaus olisi ollut just siihen se, että joku on vaikeaa, ei tarkoita sitä, että sen eteen ei tarvitsisi ponnistella. Mutta nyt esimerkiksi vaikka oma yksikkö, niin on sosiaali-terveys-sosiaalitalouden yksikkö, ja meillä on periaatteessa linjattu, ei yksikössä, vaan ylipäätään, että kulttuuritoimi kuuluu, se ei ole STM-toimialalla, ja siellä on niin kuin sivistystoimi ja muu, että kun ne menee toisen ministeriön alle. Ja näin ollen meillä ei niin kuin päivähoitoa esimerkiksi tarkastella tästä syystä, mikä on tietysti hölmö. Ei, mun mielestä nämä ei voi olla tämmöisessä niin kuin hankkeessa kuin vaikka sote-reformia ja nämä tämmöiset säästötalkot, mitä tässä on, niin ei voi olla sillä tavalla rajattu, että kun tämä ei nyt ole täällä, vaan me silloin sorrutaan semmoiseen niin sanottuun osa-optimointiin siinä, että me optimoidaan yhtä palikkaa siellä, ottamatta huomioon sitä kokonaisuutta. Itse tietysti sanoisin, että yleisen tasapainon analyysi olisi ainoa oikea lähtökohta tässä, missä otetaan työmarkkinat ja asuntomarkkinat ja ihan kaikki huomioon, mutta siihen ei valitettavasti riitä mahdollisuus. Mitä tulee noihin tutkimuksiin, että kun joku on vaikuttavaa, on varmasti niin, ja sanoit, että teillä on näyttöä siitä, ja olisi ihan uskomattoman hienoa, jos me pystyttäisiin tekemään semmoisia tutkimusasetelmia, että me saataisiin se kausaaliyhteys, että me voitaisiin katsoa että niitä kustannusvaikuttavuutta, kun fakta on myös se, että meillä aika moneen paikkaan isketään niin kuin miljarditolkulla rahaa tietämättä yhtään, onko sillä mitään vaikutusta. Ja nyt se pointti ei ole niinkään se, että me poltetaan ehkä rahaa tarpeettomasti ymmärtämättä, että sillä voi olla vaikutusta, mutta me ei tiedetä sitä. Mutta kun se tarina ei jää siihen,
vaan se miljardi, vaikka 2 miljardia, mikä on laitettu johonkin toimintaan, on jostain muusta aina pois. Ja nyt kun se on meiltä jokaiselta taskuista konfiskoitua rahaa, niin olisi tosi tärkeää, että se miten julkinen taho käyttää saamaansa oikeutta viedä rahat taskusta, se olisi tosi tehokasta se rahojen käyttö. Eli meidän pitäisi pystyä kaikkia toimia vertailemaan. Hyvä asetelma on se, että lääketieteen puolella edellytetään ihan mieletöntä kustannusvaikuttavuusnäyttöä siitä. Otetaan vaikka lääketeollisuus. Mieletön kustannusvaikuttavuusnäyttö edellytetään siltä, että lääke voi saada korvattavuuden. Mutta sitten jossain sosiaalityössä voidaan iskeä niin kuin miljardisäkki sinne ja kukaan ei kysy, että mitä täällä saatiin oikeasti aikaan. On hyvä ottaa riskejä ja iskeä se miljardisäkki sinne, mutta silloin pitäisi olla pirun kiinnostunut siitä, että mitä sillä saadaan. Siihen pitäisi aina rakentaa joku asetelma ympärille, millä sitä voidaan tarkastella. Ja siihen ei ole satsattu. Ja se on hämmästyttävää. No, mutta meillähän on juuri tämä asia tässä niin kuin Lapeen muutosohjelmassa esillä, että meillähän on niin kuin näyttöön perustuvien, ei tietenkään koko sosiaalitoimen, mutta tavallaan just tässä vanhemmuuden tuen, millä on tavallaan tiedetään, että on vaikuttavuutta, niin mehän tavallaan levitetään vain niitä näyttöön perustuvia toimintamalleja, tavallaan niin kuin testataan sitä konseptia, että kyllä tämä on niin kuin tavallaan meidän tiedossa. Että mutta onko ne kustannusvaikutteet? Tämä on nyt just tämä se, että joku on vaikuttava. Me tiedetään, että hampaiden harjaaminen ehkäisee reikkiintymistä. Mutta meillä on hirveän vähän näyttöä siitä, että miten me, millä kustannuksilla me saataisiin ihmiset lisäämään hampaiden harjaamista. Ja se on just se palikka, mikä puuttuu. Ja niitä tutkimuksia olen kernaasti lähdössä niin kuin semmoisiin mukaan. Meillä on horisontaalinen vastuu kaikesta taloudellisesta analyysistä, mitä THL:ssä tehdään. Ja mulla tutkijat loikkii, esimerkiksi Lauri Sääksvuori, hyvin monissa semmoisissa hankkeissa, missä nyt ruvetaan avaamaan sitä päätä. Ja ottakaa ihmeessä yhteyttä, jos teillä on sellaisia niin kuin lähdössä mukaan, niin ettei viedä tutkimusta silleen, että kun teillä on omat tarpeet sille tutkimukselle, niin otetaan se koko talon ekspertiisi siinä käyttöön. Ja katsotaan, että ei vahingossa tehdä tutkimusta isolla rahalla esimerkiksi, missä jää joku palikka, minkä olisi ihan samalla rahalla saatu sieltä niin kuin ulos. Ja silloin me voidaan mennä koko rintamalla ja THL näyttäytyy kans aika paljon parempana siinä tilanteessa ulospäin. Joo, ihan noista kustannuksista. Mä oon Kouvolasta, Junosen Sanna-Riitta ja palvelupäällikkö siellä lapsiperheiden sosiaalipalveluissa. Ja ihan näihin lastensuojelukustannuksiin, jos mennään, että jos me pystytään sinne varhaiseen tukeen vaikuttamaan ja tekemään perheille sellaisia palveluita, että he ei valu lastensuojeluun ja varsinkaan, että me ei jouduta tekemään huostaanottoja, niin sehän on suoraa vaikuttavuutta siihen, että kustannukset säästyy. Mutta siinä asiassa on samaa mieltä, että meidän sektorilla on vähän sitä tutkimusta ja sitä vaikuttavuus niin kuin työtä, että millä tavalla sitä vaikuttavuutta mitataan. Ja se on se haaste mun mielestä sosiaalipuolen sektorilla, että se saataisiin niin kuin paremmalle tolalle. Mutta mä itse näen sen kyllä ihan suorana niin kuin viivana, että me pystyttäisiin sinne varhaiseen tukeen ja yhdessä Lapena tekemään sitä varhaisen tuen työtä, että silloin me kustannuksia säästetään ainakin tämän lasten ja perheiden puolella. Ja tuohon, tai kaikki edellisiin puheenvuoroihin lisäten vielä se, että kun vielä joskus löytyisi se viisaus, millä mitataan sitä inhimillistä tukea tai apua tai sitä, mitä on saatu vaikka huostaanottojen säästymisellä tai sillä välttymisellä aikaa, onko sillä hintaa. Eli varmaan loputon suo, mutta toivottavasti tulee kuitenkin joku arvokriteeri myöskin sitten sille asialle. Ja niitä on paljon muitakin kuin vaan nyt tämä esimerkki. Mut no niin joo, oikeastaan tähän lastensuojeluun. Me ollaan tehty 5 vuoden ajan suurin piirtein seurantaa Pohjois-Pohjanmaalla pelkästään tiettyjen lastensuojelun tunnuslukujen tiimoilta meidän 30 kunnasta. Ja sen verran näyttöön perustuvuutta on syntynyt, ei ole toki siinä ihan virallista tutkimusta ollut ohessa, mutta se seurantatieto on kaikki koossa samoilla kriteereillä siis kysytty nämä kunnista. Ja pelkästään se, että myöskin tämän sosiaalihuoltolain muutoksen jälkeen lastensuojeluilmoitusten tekemisen määrä, kun on tippunut, ja niistä sitten eteenpäin, kun mennään, niiden palvelutarpeen arviointien tekemisen määrä on niin kuin laskenut 30-40% meidän kunnissa tietyillä toimilla. Ei kaikissa, mutta keskimäärin. Ja
me tiedetään kuitenkin, paljonko menee yhdellä sosiaalityöntekijällä tämmöisen palvelutarpeen arviointiin aikaa. Me tiedetään sille palkkahinta ja niin edelleen. Eli sieltä on saatavissa ulos tietenkin tämän tyyppistä tietoa, joka mitataan ihan niissä euroissa. Mutta sitten taas se, mikä on se lopputulema sille asiakkaalle, sille perheelle, sille nuorelle ihmiselle siinä, kun näiltä tietyiltä asioilta sitten ehkä vältytään siinä hänen tulevan aikuisuuteen siirtymisen, eli ehkä 10-15 vuoden aikana, niin sille ei vielä saadakaan, eikä saada ihan heti, koska jos nyt aloitetaan tutkimus, niin se on sitten, kun hän on se isä ja äiti siellä sit seuraavan sukupolven osalta. Kyllä, 18 vuoden seuranta-aika edellyttää 18 vuoden odottamista. Tehdään niin, että otetaan nyt vielä Päivin